Kiitos. No niin. Heippa. Minä olen Siiri ja tämä on Siirin silmukat, neule- ja käsityöaiheinen YouTube-kanava. Tervetuloa mukaan. Nyt on kesäkuu. Kesäkuuta eletään ja 15. päivä sunnuntai. Nyt on aamupäivä ja tuli tässä tämmönen oma rauhallinen pieni rakonen, vaikka musta tuntuu, että kesäkuu on ollut jotenkin tosi vauhdikasta ja nyt loppukuuksikin on sovittu hirveästi kaikkia jonkun verran menoja ja sitten meillä on täällä kylässä aika paljon porukkaa, niin sitten en tiedä kuinka usein tämmöisiä yksinäisiä rauhallisia hetkiä tulee, että vois kuvailla. Niin nyt oli tämmöinen tunteroinen tässä, kun muut porukat lähti tonne kylälle, niin minä ajattelin, että kuvailen pätkän tätä kesäkuun jaksoa. Ja minulla on täällä tämmöinen kesäjuomakin. Jaffa Karibia sokeriton limppa. Niin, oho. Kerkäsin jo juoda tuossa aamukahvit, niin en viittinyt ottaa kahvia nyt tähän, mutta otin tällaisen raikkaan kesäjuoman. Päällä mulla on tänään Iris Cardigan. Tää on Anju Knitsin suunnittelema. Ja oon tykännyt tästä kyllä tosi paljon ja käyttänyt sitä silleen suhteellisen usein, mutta tää lanka on kyllä aika silleen, en mä nyt tiedä voiko sanoa nyppyyntynyt, koska tää on niin tällaista niin kuin pörröstä. Tää oli siis Dropsin Brust alpakkasilkkiä kaksinkertaisena. Niin siis en mä tiedä onko tää niinku kauheasti nyppyyntynyt. On tää jonkun verran nyppyyntynytkin. Mut jotenkin vähän silleen, tää on vähän semmonen huopuneen näköinen. Että ei oo ehkä mikään lempparilanka tälleen niinku pidemmän päälle käytössä. Tää ei pysy ihan hirveän siistinä mun mielestä. Mutta tälleen kotosalla niin tää on ihan kiva tällainen takki. Ja sitten me oltiin eilen tuolla naapurikylällä. Siellä oli sellainen peräkontti, kirppis ja muutamia muita torimyyjiä siellä. Ja siellä oli sellainen ihana vanha rouva, joka myi itse tekemiä hattuja. Niin minä ostin tällaisen kesähatun, koska mä oon tänne kotiin kaivannut välillä tällaista pihahattua. Niin että kun tekee puutarhahommia tai muuten hääräilee pihalla, niin tämmöstä lierihattua. Niin minä sitten ostin tällaisen. Eli käsin tehty, mutta ei minun itse tekemä, vaan viehättävän vanhan rouvan. Ja oli kiva tukea hänen hattubisnestä. Siis tässä varjossa oli äsken vielä vähän viileä, mutta nyt tässä alkaa olla lämmin, kun tulee toi aurinko tuolta puun takaa, niin mä saatan kyllä nyt ottaa tää villatakin pois tästä kohtaa. Joo, mutta mulla on kaksi valmista työtä. Ehkä mä näytän ne tässä eka. Ja sitten mulla on yksi keskeneräinen tässä mukana, mitä on yllättävän paljon nyt edistänyt. Ja sitten mulla on yksi sellainen lanka-yllätysasia, minkä halusin avata teidän kanssa. Ja sitten mulla on reissusta, mä olin siellä Krakovassa, niin siellä kävin yhdessä lankakaupassa, niin pienet lankatuliaiset sieltä ja yksi suunnitelma siihen liittyen, niin semmosia asioita nyt luvassa. Mä toivon, että tänne ei mene ampiaista tänne mun limuun. Mulla on kerran käynyt silleen ja se ei ollut yhtään kivaa se. Mut joo. Mun valmistuneet työt nyt on sukkia. Täällä on mun sukkalaatikko. Siellä on nyt muutamat valmiit sukat ja sitten tällaisia lankoja, joista aion tehdä sukkia vielä. Mutta nämä valmistui tossa varmaan ihan toukokuun lopussa.
jos nyt oikein muista. Onko ne vähän mennyt hassuksi tuolla täällä laatikossa? Voi olla vähän ryppysit. Mutta nämä on tosiaan nämä sukat, mitkä mä tein mun siskolle. Kauhean tämmönen muhkura tullut täällä. Ja. Tällaiset. Nämä on siis Andre & Maurin DRK Everyday soksit. Ja lankana tässä on toi Eldurjarnsin Sampo sukkalanka. Eli tämmönen itse raidottuva suomivillainen sukkalanka. Ja nämä on tällaiset eri pari, sama pari sukat. Musta tuli ihan kivasti se, että kun mä aloitin tän toisen vaaleanpunaisella ja toisen tällä vaalean turkoosin sinisellä, niin sitten nämä loppuu tavallaan just niihin vastakkaisiin väreihin. Niin aika kiva tuli. Kiva projekti. Mä kyllä tykkään tästä sukkamallista tosi paljon. Tää on yksi sellainen luottosukkaohjeeksi muodostunut tämä. Ja lankaahan jäi vielä tämän verran. Eli näistä on tulossa sitten pikku taaperolle sukat sitten myöhemmin vielä. No sitten viime jaksossa mä näytin näitä sukkia, mitkä mä aloitin tonne matkalle mukaan. Niin nekin mä sain valmiiksi. En saanut siellä reissussa valmiiksi, mutta ihan pari päivää sen jälkeen, kun olin tullut kotiin, niin valmistui nää. Kiki, mitä sinä röhkit? Sinä pidät pieniä röhköpossun ääniä. Onko vähän kuuma? Onko vähän kuuma? Tarvitsis vähän ajella tän karvaturrin turkkia, että olisi kevyempi olla taas kesällä. Vai mitä? Niin. Noniin. Mutta tosiaan tämmöiset sukat olin silloin aloittanut. Näin. Ja nämä ajattelin ihan itselleni tehdä. Tai siis teinkin niin omaa jalkaan sopivaksi. Eli nämä on semmonen 3/6 kokonen. Tuli aika silleen just eikä melkein sopivan kokonen sukka, että ei oo täällä varpaissa kyllä silleen yhtään tyhjää, mikä on toisaalta ihan hyvä tämmöisissä tavallaan kevyemmissä kesäsukissa, että ei oo täällä tarkoituskaan sit pitää mitään muita sukkia alla. Niin nää on tällaiset. Tässä on tosiaan nirkkoreuna. Olisikohan tossa ollut... Hetkonen, nyt mä muistelen tän reseptin ulkoa. Eli 64 silmukkaa. Sitten mulla oli 2 puolosen puikot. Ja sitten mä tein tän nirkkoreunan niin, että tässä on niinku 5 kerrosta välissä. Eli 5 kerrosta ja sitten tehdään tää nirkkokerros. Ja sitten 5 kerrosta ja sitten se tänne, neuloin sen tänne niinku yhteen tuossa mennessä. Ja sitten tein tän kirjoneulekaavion, jonka itse piirtelin tonne ruutuvihkoon. Ja siitä tulikin yksi kysely, että olisiko sitä saanut ostaa sitä kirjoneulekaaviota. Ja mä olin silleen, että ei tarvitse, että minä lähetän sen viestillä. Niin minä ajattelin, että voin laittaa vaikka tähän videolle nyt näkyviin sen kaavion kuvan. Että jos joku haluaa tehdä tällaisen, mä voin näyttää vaikka vähän lähempää. Tällaisen hyvin yksinkertaisen kukkakaavion, joka on 8 silmukalla. Tai 8 silmukkaa on niin kuin tää mallikerta. Niin semmoisella jaolla menee sitten sukkiin. Niin voin laittaa sen tähän ruudulle näkyviin, että sitä saa ihan vapaasti käyttää, jos on sellaiselle tarvetta. Mut joo, tämmöstä. Ja lankana oli
Latinium Ex Machinan sellainen merinosukkalanka värissä Olympus Mons. Ja sitten tää kuvioväri oli tuolta Malvinan puikoilta Annilta saadusta semmoista jämälanka joulukalenterista tullut sellainen merinosukka, jämäpallukka, niin en muista tarkkaan mitä se oli, mutta tollainen kevyesti väriä vaihtava vaalea väri. Niin nää valmistu. Ja on kyllä tosi iloinen näistä. Nää pääs nyt mulle tonne sukkalaatikkoon odottelemaan sitten ensi vuotta. Kivat sellaiset perussukat. Täällä on nyt täällä sukkalaatikossa 5 sukat ja nyt on kesäkuu, eli tavallaan yksi kuukausi maan jäljessä, jos ajattelisi, että joka kuukaudelle tulisi sukat, mutta ei se haittaa yhtään. Ja voi olla, että sitten kun mä neulon tänne noita vauvan sukkia tai taaperosukkia, mun yhdelle ystävälläkin on syntymässä vauva, niin voi olla, että hänellekin neulon jotkut junasukat tai vastaavat jossain kohtaa, niin sitten ne pienet sukathan tulee tosi nopeasti tänne. Että hyvällä tuurilla on se 12 paria sitten vuoden lopuksi, mutta en osaa kyllä varmaksi sanoa, että saanko tehtyä kaikki 12 paria. No niin, sitten jatketaan. Mä voisin näyttää nyt vaikka sen keskeneräisen. Mä en nyt muista, että oliks mä jo aloittanut tän viime jaksossa vai oliks tää vasta suunnitteilla silloin. Mutta mä olen aloittanut nyt, voi olla, että mä näytin vasta niitä lankoja. Eli tätä Holstgarnin Coastia ja sitten Vikingarnin silkkimuhairia. Niin näistä mä olen aloittanut Petit Technitin Cumulus Blausi. Ja mä oon tosiaan neulonnut tän kerran aikaisemmin mun siskolle sellaisen vaalean liilan. Ja mä tykkäsin siitä mallista tosi paljon, kun mä sovitin sitä silloin itselleni. Niin mä nyt aloitin sit itselleni tän paidan kanssa. Ja se näyttää nyt tältä. Eli tää on jotenkin tosi nopeasti edistynyt. Mulla on nyt vähän ollut sellainen, että mä oon tarvinnut sellaista tosi yksinkertaista neulottavaa aina välillä. Niin tää on kyllä ollut hyvä siihen, koska tämähän on vaan sitten sileitä neulosta niin kuin näiden raglan lisäysten ja pääntien muotoilujen jälkeen. Mutta täältä on nyt kainalon jälkeen tai hihojen erottelun jälkeen neulottu tommonen 10 senttiä. Eli tosi hyvin on kyllä edistynyt tää paita. Ja kiva vihreä tällainen. Mä ajattelin, että tää olisi jopa semmonen niinku kesäiltojen paita, mutta voi olla, että tää on vähän liian lämmin, koska tää Vikingarnin muhairi on vielä super tämmöstä niinku pörheetä. Niin se voi olla, että sitten jos yhtään hikoilee, niin sit se tuntuu silleen kutittavalta. Mut ainakin sit syksyksi ja talveksi ja tälleen. Tämä sit valmistuu. Mut aika kiva. Ja mulla ei oo oikeastaan juurikaan niinku V-pääntiellä olevia yläosia. Siis neuleita eikä niinku muitakaan. Ainut paitsi jotain niinku missä on napit, niin sitten siihen tulee vähän niinku V-pääntiä, jos on sellainen kauluspaita-tyyppinen paita tai mekko. Mutta jotenkin se V-pääauko tai V-pääntiä on vähän sellainen vaikea, että mä en oo sitä oikein osannut käyttää. Ja niin se mua tässä vähän mietitytti. Tästähän on olemassa myös sellainen niinku O-pääntiellä oleva versio. Mut mulla oli nyt tää ohje, niin mä tein tällä. Ja mä kun olin neulonut ekan kerran tätä coastia, niin voi kauhean, onko sulla noin kuuma? Pieni tauko, mun pitää hakea tuolle koiralle vettä, koska se läkähtyy tuohon. Käsi. Hyvä. No niin.
koira nesteytetty. Voin jatkaa kuvaamista. Mihinköhän mä nyt jäin tässä asiassa? Niin, siis se V-pääntiä. Ja mä sitten silloin kun mä sovitin sitä siskonpaitaa, mä teen tätä siis 3K:lla, niin kuin mä tein sen edellisenkin, niin siinä oli aika syvä se V-pääntiä. Ja mun sisko on silleen rintavampi kuin minä, niin hänelle se istui tosi kivasti, mutta mulle se tuli kyllä aika silleen tänne syvälle. Niin mä tein sit niin, että mä tein nyt jo tässä vaiheessa tämän pääntien tän I-cord-reunuksen. Ja sitten mä poimin tästä etupuolelta vähän vähemmän silmukoita kuin siinä ohjeessa. Eli olisikohan siinä ollut niinku, että 2 silmukkaa per 3 kerrosta tavallaan, niin mä poimin joka toisen silmukan. Eli silloin siihen tulee vähän vähemmän silmukoita tuli tuohon pääntielle, niin se pikkusen sitä kuroo tavallaan kasaan. Semmoisen ratkaisun tein. Ja ajattelin, että tein sen nyt jo ton tämän pääntien reunuksen, että sitten on helpompi just katsoa, että minkä pituiset hihat ja helman haluun. Niin näkee vähän paremmin sitä istuvuutta sit siinä sovittaessa. Joku jättiläiskimalainen tuli tuohon. Kuulehan. No niin. Otetaan hörppy välissä, niin ei ihan unohdu. Joo. Mutta tosiaan toi paita nyt oli vähän semmoinen yllättävä aloitus, että mä en sitä oikein silleen... En ajatellut, että se lähtisi noin nopeasti puikoille ja edistyisi noin nopeasti, mutta siinä se nyt tulee. Täytyy aina neuloa sitä, mikä tuntuu siinä hetkessä niin kuin hyvältä. Mun Pressed Flowers cardigan on myöskin edennyt ihan mukavasti. Mä just aloitin tavallaan viimeisen kaavion toiston siihen vartalo-osaan, että sitten täytyy alkaa tekemään hihoja sen jälkeen. Nyt meni tonne vesikuppi joku itsekin. Mehän pois siitä. Noin. Okei, mut sit mä näytän teille mitä mä ostin sieltä Krakovasta. Mä siis mä en tiedä onko Puolassa minkälainen tavallaan neulekulttuuri. Mä tiedän, että siellä on tosi vahva niin kuin käsityökulttuuri ylipäätään, niin vaikka keramiikkaa siellä on niin kuin pitkät perinteet ja tälleen. Mutta mä en oikein tiedä, että kun mä etin vaikka lankakauppoja, niin ei löytynyt ihan niin kuin kauheasti. Ainakaan sellaisia tavallaan, vaikka semmosia, kenellä olisi käsin värjättyjä lankoja ja näin. Niin yhden löysin ja sinne minä sitten suunnistin. Se oli joku Biferno Natural tai jotain se nimi. Biferno on kai lanka puolaksi. Niin mut joo, se oli siellä niinku juutalaiskorttelin puolella se lankakauppa. Ja semmonen hyvin pieni ja sinne piti kiivetä portaat yläkertaan ja silleen, mutta oikein sellainen söpö ja viihtyisä sitten kun pääsin sinne vihdoin perille. Ja heillä oli niinku myös vähän käsinvärjättyjä lankoja, mutta sieltä oli kaikki sellaiset värit, mitkä mua yhtään kiinnosti, niin oli loppu. Eikä ollut myöskään niinku sukkalankapohjaa, mikä vaikka Suomessa on silleen tosi yleistä, että on niinku vaikka merinosukkalankaa, niin siellä oli sitten vaan 100% merinolankoja. Niin mä en sitten oikein osannut niistä mitään silleen ostaa. Mut vähän halusin jonkun matkamuiston tuoda sieltä itselleni. Niin siellä oli mallineuleena neulottu sellainen aivan ihana ohut raitapaita. Ja se tuntui ihan siis taivaalliselle ja mä kysyin, että mikä lanka siinä on. Ja sitten hän näytti, ei puhunut englantia myyjä, mutta me kyllä niin kuin lankaneule ihmiset osaa keskustella elekielellä ihan hyvin. Niin hän sitten näytti, että siinä on tämmönen lanka ja että 2 pyyhtiä riittää siihen. Niin kuin se oli semmonen ehkä, siis se oli ihan pitkä ja sitten siinä oli 3/4 hihat about.
niin sellainen pitkäikäinen paita ja 3 puikoilla. Ja sitten hän näytti, että 2 vyyhtiä riittää siihen tätä lankaa. Niin minäpä ostin sitten, koska tämä minua kyllä nyt oikeasti, siis se mallineule vaan silleen, että tuntui niin ihanalle, että se nyt vaikutti mun ostopäätökseen tosi paljon. Ja mä ostin sitten tällaista. Tämä on tämmöinen kuin Silk Indian Maharaja Silk Lace lankaa. Ja tää on siis 100% silkkiä. Ja 100 grammassa on 610 jaardia, eli onko se sitten jotain noin 700 metriä. Saa korjata, jos se on väärässä. Mut joo, 100% mulberry-silkkiä. Ja ei ollut silleen halvin lanka, tai varmaan kalleinta mitä siellä kaupassa oli, mutta tää oli niinku 25 € vyyhti. About. Ja musta se on silleen ihan niinku, onhan se niinku kallis tavallaan materiaali, jos ajattelee, että 100 grammaa on 25 €, mutta sitten jos miettii Suomessa vaikka hintoja, että paljon maksaisi 100% silkkilanka, niin se voi olla aika paljon kalliimpaa. Niin mä ostin sitten 2 vyyhtiä. Ja otin tällaisen, mä näytän vähän lähempää. Mä en tiedä yhtään mitä mä näytän. Näin. Eli tällainen vaalea lämpöinen beige ja sitten tällainen ihana okrankeltainen. Ja mä siis haluan näistä raitapaidan. Ja siis tästähän tulisi aivan täydellinen kesäneule, koska tää silkki on semmoista tosi viileitä ja sileetä. Ja joo, oletan, että tää on siis varmaan jostain Intiasta, koska tää on Silk Indian. Tää merkki, tämmönen. Mut joo. Tässä on ohjeessa, että 2-3,5 puikot, mutta mä ajattelin tehdä 3 niin kuin siinä, tai 2,5, en tiedä. Niin kuin siinä mallipaidassakin oli. Mut sellaiset, en ole vielä näitä nyt kakuttanut, mutta voi olla, että pian aloitan tämän kyllä. Koska aivan ihanat tällaiset kesälangat ja kiva matka muista. Vaikkei nyt silleen puolalaista lankaa tämä ole, mutta ei se mitään. Tykkään näistä paljon. Mä laitan ne johonkin tähän. Vähän nyt näkyy. Tässä näkee miten tavallaan tää on tämmöstä tosi laskeutuvaa. Ihan tämmöstä lörppää tää lanka. Että voin kuvitella, että tulisi kyllä tosi kiva paita niistä. Toivottavasti mä en ole ihan semmonen hikinen, koska tässä alkaa olla aika lämmin tässä auringossa. Voisin laittaa vähän pimeämmälle kuvaakin. Okei. Mut mä näytän vielä kun mä oon nyt tutkinut Ravelryä ja sitten omaa kirjahyllyäni, että minkälaisia ohjeita mulla olisi, koska toi on niinku silleen Lightfingerin kautta lace-vahvusta lankaa. Kyllä se varmaan ehkä enemmän jopa sinne laceen menee. Niin mä oon vähän etsinyt, että mitä malleja niin ton paksuiselle langalle on tehty, koska mä en yhtään ehkä mutta en viitsis ehkä alkaa soveltaa mitään, koska en oo noin ohuesta langasta neulannut mitään niinku paitaa. Mutta mäpä näytän teille mitä mä oon miettinyt. Kun mä nyt löydän sitä. Missä? Ei. Missäs näkyy semmonen? Tässä! Tästä Veera Välimäen Raidat-kirjasta. Niin tässä on tämmönen kuin Eelin. Tällainen paita. Eli tämmönen teepaita. Palkkiraita teepaita. Ja joo.
Niin tää olisi kyllä ihan tosi kiva niinku tämmönen kesäneule. Ja tässä on niinku leisvahvunen lanka. Ja kun mä katoin tota tiheyttä, niin tässä oli... Tää on tehty 2,5 ja 3 millin puikoilla ja tiheys on 28 silmukkaa 10 sentillä. Et se menisi niinku just ton langan kanssa kyllä hyvin yhteen. Ja mä katoin, että pitäisi ihan hyvin riittää just noin 2 vyyhtiä noihin pienempiin kokoihin. Et tässä on aika paljon väljyyttä. Eli mä luulen, että mä tekisin ton kakkoskoon, minkä rinnan ympärys on 105 senttiä. Niin siihen riittää ihan hyvin noin 2 vyyhtiä. Niin. Tossa näkyy vielä tolleen takaa. Siis se on tämmönen Raglan mallinen teepaita, mutta siinä on tosi kivat noi hihojen ja tai noiden reunojen niinku tavallaan toi viimeistely. Se on semmonen vähän rullaava toi päättely tossa. Niin tästä kyllä tykkäisin. Ja sitten tähän on helppo muokata sit niinku eri pituiseksi ja hihoja eri malliseksi tai pituiseksi. Riippuu vähän sit paljon jota lankaa on. Yrittäisin kyllä ehkä käyttää niinku kaiken langan mitä on nyt. Niin silleen. Semmoset suunnitelmat. Tää on kyllä aivan ihana jotenkin sellainen klassikkokirja, tää Raidat-kirja. Ja tässä on paljon sellaista, mitä mä haluaisin vielä joskus neuloa. Mutta kaikki aikanaan. Tästä löytyy myös Mairemekko, mikä on ollut tosi suosittu malli. Joo. Nyt mun täytyy ehkä pikkusen siirtyä tonne varjompaan, koska alkaa tulla kuuma. Ihanaa, että on tullut tämmöset kunnon helteet nyt. Mä halusin avata teidän kanssa tämän. Tiedättekö mikä tämä on? Viime jaksossa mä puhuin siitä juhannuspuketista, että mä haluaisin tilata sen tänä vuonna. Ja minäpä tilasin ja olin niin kärppänä heti kun Jalovillan verkkokauppa aukesi, niin minä tilasin tämän puketin itselleni. Ja tää tuli ihanassa tällaisessa kukkapakkauksessa. Niin, koska meille on tulossa juhannuksena porukkaa ja mä tiedän, että mä en pysty silloin kuvailemaan mitään luultavasti. Niin mä ajattelin, että avataan tää nyt tälleen yhdessä ja saatte autenttisen ensireaktion. En siis epäile, etteikö se olisi hyvä, mutta kuitenkin. Mikä mä saan tää auki? Siis apua, katsokaa tätä. Siis tää on ihanaa. Tässä on siis 7 vyyhtiä Jalovillan vuonaa, eli tämmöstä yksisäikeistä Suomen alkuperäisrotujen villaa. Tää oli mun mielestä Suomen lammasta, jos nyt muistan oikein. Siis aivan ihana. Tällainen kunnon kimppu. Siis ihan superkaunis. Mä aion kyllä laittaa tännekin maljakkoon vähäksi aikaa odottelemaan. Siis ihanat värit. Ihan superkauniit värit. Onkohan täällä niinku... Näissä ei taida erikseen. Ei kun lukee tässä jotenkin. Tässä lukee ympärillä nyt nää niinku... että mitä kukkia nää on. Mut mä en tiedä tunnistaaks mä näistä kaikista, että mitä nää on. Mutta... Joo. No mä en nyt lähde arvailemaan mikä on mikäkin kukka. Mutta Jalovillalta on tullut yleensä sellainen Instagramiin sellainen video, missä hän kertoo nämä kaikki kukat ja näyttää sen kukan kanssa. Niin se on tosi kiva. Että kantsii käydä semmonen kattoo, jos se tulee sit juhannuksen aikaan. Mut mä näytän nää teille nyt silti yksitellen, koska tää on aivan ihana. Tää on tällainen. Tosi kaunis. Vähän tämmönen sitruunainen keltainen, missä on vähän oranssia. Ihana kesäväri. Sitten tää on kyllä aivan ihana. Tällainen vaalean ruskea, missä on vähän tummempaakin ruskeeta. Tosi kaunis. Sitten on tällainen. Tämmöisen vaaleapohja, missä on kellertävää ja vihertävää. Tää sopisi nyt mun asuun tälleen hienosti just.
Tosi ihana. Siis te ette tiedä miten, siis vuona on kyllä oikeesti, tää on varmaan menee mun top 3 lempparilankoihin kyllä. On niin ihanaa. Sitten jatketaan vielä tällä keltaisella. Tää on nyt tämmönen vähän vihertävämpi keltainen. Menee ehkä jopa vähän semmoseen limeen. Jotenkin tulee joku lehmus tai semmonen mieleen tästä. Ehkä ne vaahteran kukinotkin on vähän tän värisiä. Kaunis. Sitten täällä on yksi tämmönen sinisempi. Aika tämmönen violetin sininen. Ja sitten täällä on tällainen vaaleanpunainen. Vähän tämmönen lilahtava tai fuksiaan menevä vaaleanpunainen, missä on tuollaista oranssia. Ihan superkiva. Tääkin on jotenkin tosi kesäinen. Ja sitten täällä on yksi tämmönen ihan vaalean hempsukka. Tässä on niinku häivähdys tollasta vaaleanpunasta. Tai niinku ehkä jopa vähän laventeliin menevää. Mut muuten hyvin tämmönen vaalea. Pieni tommonen vivahde siellä on väriä. Aika kivat yhdessä nääkin. Iik! Mä sanon iik. Siis katsokaa nyt näitä. Mä olen ihan lankahurmuksessa. Ihanaa. Mä haluan aloittaa kyllä näistä jonkun projektin kesällä. Tai en varmaan kaikista yhdessä, mutta jostain. Ja mä oon miettinyt, että mä haluaisin tehdä harihuivin uudestaan. Niin se on siis Anna Heinon, eli Kässäpuodin Annan suunnittelema huivi, mihin tulee 3 pyyhtiä vuonaa. Niin mikäköhän näistä tulisi joku kiva väriyhdistelmä. Tällainen vaalea. Tää on just, siinä on aika paljon tapahtuu siinä huivissa, kun siinä on niinku pitsiä ja nyppyjä ja sit sitä raidallista osioa. Niin joku tämmönen vähän yksivärinen olisi hyvä kyllä siinä kanssa. Niin tässä olisi aika kiva. Tykkäisin tästä. Tai sitten tässä voisi olla tää keltainenkin hyvin. Tai sitten ehkä nää. Tämmönen vähän iloisempi. Tai sitten näistä tulisi ihana tällainen sinertävämpi, vihertävämpi. Niin paljon vaihtoehtoja. Tosi ihanaa. Olen innoissani. Hyvä, että ostin tämän tänä vuonna. Oli kyllä tosi kiva. Tällainen juhannusyllätys. Yes. Nyt mä lähden viemään nää tonne sisälle maljakkoon, nämä minun juhannuskukat. Hyvä. Nähdään taas. Heippa! No niin. Moi taas. Tulin tänne pikkumökin kuistille kuvailemaan tänään. Nyt on tosiaan, mikäs päivä nyt on? 18. päivä keskiviikko. Ja on tämmönen sadepäivä. Nyt kyllä just toi sade lakkas ja vähän tolleen välillä paistaa aurinko ja välillä sataa, että valo voi olla vähän vaihtelevaa, mutta katsotaan, jos tästä tulisi kuitenkin jotain. Tuossa tuvan puolella oli niin pimeää, että mä tulin tähän kuistille, kun tässä oli kuitenkin vähän enemmän valoa. Mutta joo, ei siitä ole montaa päivää, kun mä kuvasin viimeksi, mutta ajattelin nyt ottaa hetken omaa aikaa tähän väliin ja tulla kuvailemaan, koska nyt on juhannusviikko ja sen jälkeen meillä on kaikenlaista menoa, että mä en sit varmaan kerkeä kuvailla enää kesäkuun lopussa. Ja sitten heinäkuun alussa me ollaan lähdössä reissuun, niin ajattelin nyt tulla vähän taas höpöttelemään neuleasioita, vaikka ei mulla nyt ihan hirveästi tässä ole mukana mitään, mutta vähän kuitenkin jotain. En keittänyt kahvia, vaan otin ihan vettä nyt tällä kertaa pulloon. Mutta joo. Eiköhän aloitella.
Öö, Päällä mulla on tänään ranunkulus. Tää on valmistunut jo jokun aika sitten ja tää on varmaan mun yksi käytetyimmistä neuleista. Et mä käytän tätä tosi paljon ja ympäri vuoden. Että se kyllä näkyykin, että täällä on jonkun verran jotain lankaa vähän lähtenyt jopa purkautumaan ja sitten on tämmöistä nyppää ja kaikkea, mutta ei se mua haittaa. Tää on tosi kiva ja sitten välillä on yrittänyt tästä noita nyppyjä poistaa. Mutta tää on kyllä hyvä malli ainakin mulle, että tykkään tosi paljon tästä kaarrokkeesta ja miten tää istuu. Ja sitten on tämmönen hyvin väliä, niin on tosi mukava päällä. Olen tykännyt tästä paidasta kyllä. Ja sitten mulla on täällä alla, se ei nyt varmaan siinä kauheasti näy kun mä istun, mutta tää Aino Mekko, minkä ompelin ja esittelin tuossa viime jaksossa. Eli jos Mekon ompeluasiat kiinnostaa, niin käy katsomassa se toukokuun jakso. Mä oon tän Mekon jälkeen ommellut vähäsen. Mä ompelin meidän semmoseen puusohvaan uudet päälliset, tai uuden niinku patjan päällisen ja sitten 3 tyynyn päälliset. Ja jos muistan, niin mä kuvaan pienen pätkän vaikka siitä, koska se on ihan kivan näköinen nyt. Siinä on ollut aika sellaiset nuhjuset vanhat päälliset, jotka on aina häirinnyt mua. Niin nyt mä sitten ompelin uudet päälliset semmosesta Marimekon vintage verhokankaasta. Mä oon itse asiassa ostanut sen kankaan verhoiksi mun ekaan kotiin. Silloin kun mä muutin pois kotoa, niin mä ostin vielä joltain semmoiselta keräilijältä ne Marimekon verhot, mistä mä tykkäsin ihan sikana. Ja sitten ne on ollut mulla jokaisessa kodissa tavallaan ennen kuin me muutettiin tänne pari vuotta sitten. Mutta nyt täällä kodissa meillä, vaikka on siis enemmän ikkunoita kuin ikinä, niin ei ole jotenkin sellaista ikkunaa, mihin meni sellaiset pitkät verhot. Niin sit ne on ollut vaan tuolla kaapissa ja mä oon jotenkin halunnut laittaa ne johonkin esille. Niin nyt mä sit ajattelin, että no ehkä mä voin sit ommella siitä kankaasta tavallaan ne päälliset. Että sitten mä voin ainakin katsella sitä ihanaa kangasta vielä, vaikka ne ei enää niinku verhoiksi päässytkään ikkunaan. Mutta oli tosi kiva saada siihen nyt uudet ne päälliset. Voisi olla paremminkin ommeltu, mutta olen aloittelija ja olkoon niin. Ne on kuitenkin ihan toimivat ja kivemmat kuin ne edelliset, niin se on niinku pääasia. Mut joo, mä toivottavasti nyt olen saanut laitettua tähän jotain videoita siitä, niin tiedätte mistä puhun. Mutta joo, ja sitten mä ompelin pari kangaskassia. Täällä on nyt yksi projekti sisällä, mutta näytän tällainen nopsaa. Ihan tämmösiä peruskangaskasseja, missä on vähän tämmönen leveämpi tää pohja. Tai että tähän on niinku, mä oon noin kulmat tolleen ommellut tavallaan poikittain, niin sit sinne tulee vähän niinku tommonen leveämpi pohja. Ja sitten ihan tämmönen tämmöset lyhyet kahvat ja tällain. Tää kangas on, mun äiti on ostanut tätä joskus kirpputorilta. Tätä oli sellainen, en mä tiedä kuinka paljon, ehkä joku metri sitä kangasta. Se oli varmaan tarkoitettu, että se on vähän niinku kappaverho tai semmonen. Mutta mä sitten löysin sen tuolta varastosta ja ajattelin, että minäpä ompelen tästä nyt pari kangaskassia. Ja tässä on tavallaan vain yksi tämmönen sivusauma, koska se oli semmoinen pitkulan mallinen se kangaspala, niin täällä toisella puolella ei ole saumaa. En sit mä vaan leikkasin semmosen niinku suipulan ja ompelin ne täältä reunasta yhteen. Ja sitten tässä oli valmiiksi taitettu, ommeltu tavallaan tänne tää hulpio. Onko tää hulpio? Missä on nämä kankaan niinku printtitiedot. Niin
niin se oli valmiiksi jo taitettu tänne, niin mä sitten vaan käytin sitä tavallaan tässä yläreunan niin käännöksenä. Ja musta se on ihan kiva, että sieltä näkyy noi tiedot. Tää oli joku tämmönen joku englantilainen kangas by Nouveau Fabric. Printed in United Kingdom. En tiedä mikä kangas tämä on, mutta sellainen kangas. Ja sitten ompelin tämmöiset olkaimet. Ihan vaan tämmöiset putkilot ja sitten ne tänne sit reunaan kiinni. Ja mä tein näitä 2 kappaletta, ihan semmoset identtiset oikeastaan. Ja annoin toisen sitten mun äitille vähän semmoiseksi kesälahjaksi. Niin, ja toisen pidin itselläni, ja tää on nyt täällä on 1 projekti, mutta mä oon käyttänyt tätä myös kauppakassina ja tolleen. Mä oon kyllä semmonen kangaskassien suurkuluttaja, että mä tykkään niistä tosi paljon, ja sit niin ne on niinku vaan tosi käytännöllisiä tavallaan. Että voi käyttää just kauppakassina tai tolleen projektipussina tai pakkauskassina, kun pakkaa matkalaukkua tai niinku, että tavallaan ne on vaan tosi käytännöllisiä. Ja mun mielestä kangaskasseja ei voi olla ikinä liikaa, joten oli kiva tommonen pieni ompeluprojekti. Ja siis kiitos ihan siis todella paljon kaikista kommenteista, mitä mä sain siihen edelliseen jaksoon, koska tosiaan tässä ompelussa on muutamia semmosia vähän vaikeita kohtia mulle, mitä mä en ihan silleen ymmärrä. Esimerkiksi noi koko asiat, niin mä sain ihan tosi paljon hyviä vinkkejä siihen, että miten sitä kaavasta kannattaa valita sitä kokoa. Niin olen ikuisesti kiitollinen niistä kaikista kommenteista. Ja jotenkin tosi hauska huomata, että monet, ketkä neuloo, niin myös ompelee, että tavallaan sai kyllä tosi hyviä vinkkejä noihin ompelujuttuihin. Ja mä luulen, että seuraavan kerran kun mä ompelen tämän mekon, niin mä teen tämän alaosan varmaan ihan samalla koolla, koska tää tuntuu niin kuin hyvältä silleen tästä lantion kohdalta. Ja lantio niin pepun kohdaltä. Eli tästä on silleen tarpeeksi niin kuin tilaa, mutta sitten tää yläosa on kyllä oikeasti liian iso tavallaan, että tää menee ihan hyvin just tälleen niin kuin neuleitten alla, mutta mä en kyllä käytä tätä niin kuin pelkästään. Että sitten mä huomasin sen siellä Krakowa-reissulla, kun mulla oli tää mukana, että tää oikeastaan päätyi vaan yhtenä vähän viileämpänä päivänä päälle silloin, kun oli just silleen neule tässä päällä. Mutta että en silleen ehkä hihattomana mekkona käyttäisi tätä pelkästään, koska tää tulee kuitenkin aika alas tänne kainaloihin. Ja sitten tää vaan näyttää tavallaan vähän liian isolta. Niin mä ajattelin, että mä teen koon, tai ehkä jopa 2 kokoa, pitää vähän mittailla pienemmän tämän yläosan tästä mekkokaavasta, mutta sitten teen samankokoisen tämän alaosan, koska ne yhdistetään sillä tavalla, mikä se on. Tähän omellaan sellainen poimutuslanka, eli tähän tulee niinku tää rypytys tänne. Mä en yhtään tiedä, mitä se näkyy siellä kamerassa, mutta tänne tavallaan ylä- ja alaosa yhdistetään niin, että tää kuitenkin rypytetään tää alaosa, niin sillä ei tavallaan ole mitään väliä, vaikka ne onkin eri kokoa, koska sitten se tulee vaan vähän niin kuin enemmän sitä rypytystä siihen liitoskohtaan, jos tiedätte, mitä tarkoitan. Mutta sellaisia juttuja nyt näistä ompeluasioista mielessä. Ja joo, Harsokankaasta on tykännyt ihan hirveästi. Et voi olla, että käyn taas sitten tuolla paikallisessa kangaskaupassa ostamassa tätä lisää. Mutta hei, mulla on yksi valmistunut projekti. Ja minäpä heti näytän sen tästä. Eli täällä on tämä minun tekemä tyyny, jota tänään täytin tämän ja silmukoin ton reunan kiinni. Eli tää on tämmönen kaksipuoleinen kirjoneuletyyny. Vähän nyt jotenkin vaikea näyttää. Näin. Ja näin. Ja
Mä oon tosi iloinen tästä. Tästä tuli mun mielestä tosi ihanan näköinen ja siisti ja kaunis. Ja tää on mulle silleen tosi jotenkin tärkeä projekti. Ja nyt mä oon niinku tosi tyytyväinen tähän tyynyyn. Viime jaksossa mä esittelin sitä ensimmäistä versiota, mihin mä en ollut ihan tyytyväinen, mutta tää on nyt niinku just se, mitä mä halusinkin. Ja siitä tulee niinku hyvä mieli, kun on joku semmonen oma visio, mitä alkaa toteuttamaan ja sitten se lopulta niinku onnistuu. Ja mä en aina ole kauhean hyvä semmosessa niinku pitkäjänteisessä työskentelyssä tai sillä tavalla, että mä tykkään tehdä niinku aika nopeasti asioita. Ja varsinkin niinku, no miten sitä nyt sanois? No siis mulla tavallaan, kun mun oma tausta on niinku enemmän kuvataiteen puolella ja käsityöt on tullut mun elämään silleen vasta niinku myöhemmin ja kuvista mä oon tehnyt niinku aina paljon enemmän ja siltä alalta mulla on niinku koulutuskin ja tälleen, niin sit tavallaan mä ajattelen sitä niin kuin, kuvan tekemisen prosessia, mikä mulla on aina semmonen tosi niin kuin nopeatempoinen, että mun on hirveän vaikea työskennellä silleen pitkäjänteisesti jonkun taideprojektin parissa. Mut sit käsitöissä mä tavallaan pystyn tehdä pitkäjänteisemmin asioita, mutta mä en myöskään tee samaa käsityöprojektia vaikka kauhean pitkään niin kuin samaa projektia. Ja sen takia mulla on vaikka tosi monta keskeneräistä projektia samaan aikaan, koska mä vaan niin kuin, en mä tavallaan kyllästy, mutta mä en jaksa jatkaa samaa työtä koko ajan. Niin tässä mä oon silleen tosi niin kuin ylpeä itsestäni siitä, miten niin kuin pitkään mä jaksoin tavallaan tehdä tätä samaa projektia, koska et se niin kuin vei aikaa se niin kuin vision toteuttaminen sillä tavalla, kun mä halusin, että se tulee olemaan. Ja vaikka tätä kuviota mä jouduin monta kertaa niin kuin tehdä uutta versiota ja näin, niin tää ei ole mulle mitenkään tyypillistä, joten olen hyvin ylpeä itsestäni, että sain tän nyt tehtyä just sellaiseksi kuin halusin, vaikka se veikin aikaa. Joo, ja tämä on minun tyynemummille omistettu tyyny. Ja olen tästä hyvin iloinen. Mä haluaisin näyttää jotenkin lähempää tuota neulepintaa, mun täytyy vähän nousta. Toivottavasti se näkyy siinä, miten ihanan pörheä tää on, ja siis tää väriyhdistelmä on mun mielestä ihan superkaunis. Mä näytän noita lankoja, mitä mä oon käyttänyt. Oi, se on niin ihana. Mulla on tästä tosiaan Vuonueen unelmalankaa. Ja tää oli vaalea sinivihreä ja sitten tää on väri ruoste. Ja sitten tässä on myös Knitting for Oliven silkkimohairia, mitä niin kuin näkyy, niin ei ihan hirveästi kulunut tohon, että näissä on vielä hyvin kyllä jotenkin näyttää melkein täydeltä nämä kerät. Että sitä meni jotenkin tosi vähän, mutta tämmöiset parit. Ja tää silkkimohairi tekee mun mielestä tosi kivan niin kuin just ton pörheyden tohon pintaan, mutta myös se tavallaan, kun tossa on niin iso toi tiheys, toi on siis 8 millin puikoilla neulottu, niin kun se tiheys on niin tavallaan iso, tai että siinä on vähän silmukoita 10 sentillä, niin sitten tää mohairi myös kivasti vähän täyttää niitä rakoja, että jos johonkin kohtaan onkin vähän epätasaisemmin vaikka se neuloutunut se kuvio, niin sitten tää vähän niinku tasoittaa sitä neulepintaa. Vaikka mun mielestä on kyllä aika tasainen ja siisti tuo neulepinta. Ja siis tää Vuonuen unelmalanka on ihan todella ihanaa. Mä haluaisin joskus tästä kyllä ihan vaikka jonkun paidan. Semmoisen paksun talvipaidan. Tulisi ihana. Ja nämä oli semmosia, Vuonuella oli verkkokaupassa semmosia vajaita
unelmakeriä, eli tosi hyvin riitti niinku yhdet kumpaakin väriä ja jäi näin paljon vielä ylikin. Olisinko mä punninnut, että tässä oli tyyliin päälle 30 grammaa vielä ja tässä oli jotain 50 grammaa. Eli ei paljon kyllä lankaa mennyt. Näistä saisi vielä vaikka lapaset tai sitten jonkin paitaan just kuvioväriksi voi käyttää noita. Mut mitäs muuta Niin! Mä voisin kertoa millä mä täytin tän tyynyn, koska mä oon miettinyt, että mitä... mä oon kertonut nyt niistä mun mummon ristipistotyynyistä niinku 1 000 000 kertaa tällä kanavalla, koska ne on ollut tän tyynyn semmonen inspiraatiolähde. Mutta siis mä oon miettinyt, että mitä niinku, ja yleisestikin, jos on vanhoja tyynyjä, mitä ihmiset on tehnyt käsin, ja niissä on joku täyte, niin sehän ei ole niinku mitään vanua tai tommosta, koska ei silloin aikoinaan ole ollut mitään polyesterivanua välttämättä. Ja sitten, tiedättekö te, kun ne tuntuu ne tyynyt semmoiselta aika niin kuin jämäkältä tai sellaiselta. Ja mä oon just miettinyt, että mitä täällä on niin kuin sisällä, mutta ei ole viittinyt avata niitä tyynyjä ja katsoa. Mutta nyt mä luulen, että mä oon vahingossa selvittänyt sen, mitä siellä sisällä on. Koska mä mietin, että tää on niin tiivis tavallaan tää neulepinta, että joo, mä olisin voinut täyttää tän vanulla. Tai sitten laittaa tänne semmoisen pienen sisätyynyn. Tää on päälle 30 senttiä tää niin kuin sivun pituus. Eli semmonen 30-senttinen sisätyyny. Tähän olisi mennyt ihan hyvin. Mutta sitten mä mietin, että mulla on semmonen... mitenkään mä kertoisin tän niin kuin... Tai miten mä kuvailisin sitä. Sellainen vähän niin kuin... hyllyssä sellainen osio, mitä mä en katsele, koska se ei ole miellyttävä. Ja mä laitan sinne sellaisia asioita niin kuin vaikka niin reikäisiä lapasia, että niitä ei ole mitään järkeä parsia, mutta mä en viitti heittää niitä roskiin, koska se tuntuu jotenkin tyhmälle. Niin siellä oli pari paria semmoisia lapasia. Sitten siellä oli joku hyvin epäonnistunut jättimäinen sukka, minkä mä olen tehnyt joskus vuonna nakki ja peruna. Ja sitten siellä oli yksi sellainen purkulankamytty, mikä oli mahdoton selvittää ja mikä ei yhtään niin kuin inspiroinut mua sen selvittäminen, koska en mä halua sit mitään neuloa. Niin siellä oli sellainen. Sitten siellä oli jotain isoäidin neliökokeiluja, mitkä ei ole onnistunut. Ja mitäköhän muuta. Joo, no mut siis semmonen, tiedättekö, sellainen nurkka sun kässäkaapissa, mikä on vähän semmonen häpeä nurkka, minne sä vaan tunget kaiken, mitä sä et halua nähdä, etkä halua käsitellä, mut sä et jostain syystä heitä pois. Niin arvatkaa, mitä minä tein. Minä laitoin ne tänne sisälle. Ja siis myös minä laitoin tänne vanhan tyynyliinan. Siis koska oli meillä yksi sellainen, tai on varmasti useampikin, mutta yksi sellainen vanha hiutunut tyynyliina, jossa oli jo reikiä, jota en ala paikkaamaan, koska se hajoaa kuitenkin seuraavassa pesussa uudestaan. Niin minä otin sen tyynyliinan ja minä tungin sinne sisälle niitä kaikkia täytteitä, eli näitä tumppuja ja muita. Ja sitten laitoin myös jotain semmosia niinku pieniä siis ompeluhommista, kun on jäänyt niinku pientä kangassilppua, niin laitoin sitä tänne sisälle. Ja sitten laitoin myös vähän vanua, mutta se vanukin oli semmoista, mikä oli koirien jostain pehmoleluista, mitkä ne on tuhonnut. Niin mä oon kerännyt sen vanun, tiedättekö, talteen silleen, että minä käytän tätä vielä johonkin. Niin mä tungin sitäkin sinne tyynyliinan sisään. Ja sit mä vaan taittelin sen tyynyn tavallaan tämmöiseksi neliömuotoiseksi. Ja sitten laitoin sen tänne sisälle. Ja tiedättekö, tää tuntuu ihan samalta kuin ne vanhat tyynyt. Koska sitten mä tajusin, että sinnehän on oikeasti varmaan just laitettu kaikkea tavallaan lumppua tai semmoista, mitä just jotain rikkinäisiä kankaita tai jotain tämmöisiä rikkinäisiä villasukkia. Niin siellä on varmaan semmosia siellä sisällä, mitä
koska ei silloin ole mitään heitetty pois, niin sitten ne on varmaan vaan tungettu sinne tyynyihin täytteeksi. Ja minä tein nyt vähän niin kuin vahingossa sillä tavalla, mutta mä oikeasti luulen, että ne on täytetty samalla tavalla, koska tää tuntuu hyvin samalta tavallaan kuin ne vanhat tyynyt. No niin, tämmönen selitys. Mutta siis ihan mahtava tapa tavallaan käyttää pois sellaisia kummallisia jämämateriaaleja, mitä sä et tiedä, mihin käyttäisit. Niin tee tyyny ja laita ne tyynyn täytteeksi. Ja sitten ne ei mene hukkaan. Eikä tarvitse erikseen mennä ostamaan mitään vanua tai semmoista. Tietenkin tää on niinku jämäkkä. Et koska jos tää olisi pelkkää vanua, niin sittenhän tää olisi semmonen ihan muhkupehmeä. Mut nyt tää on niinku tämmönen vähän jämäkämpi. Mutta siis ihan hyvin. Tää on nyt kuitenkin tämmönen niinku koristetyyny, jota ehkä sohvalla välillä pitää pään alla. Mutta muuten niinku ihan tavallaan koristekäytössä, niin eihän sillä ole niinku mitään väliä, mitä siellä sisällä on. Eli tällainen tyyny. Haluaisin kirjoitella tästä tonne Ravelryyn semmoisen ohjeen. Eli jos no okei, nyt mä sanon sen tässä ääneen, eli nyt mun täytyy ihan oikeasti tehdä tästä se ohje. Mutta siis, jos sua kiinnostaisi testineuloa tämmönen tyyny, niin laita mulle tuolla Instagramin kautta viestiä. Mut löytää sieltä nimeltä Siirin silmukat. Ja varmasti laitan sinne kyllä ihan jonkun julkaisunkin siitä asiasta, että voisit sitäkin kautta tavallaan hakea testineulomaan. Mutta siis ihan voi laittaa mulle viestiä, että jos kiinnostaa testata tää ohje, niin minä alan sitä ohjetta sitten tästä nyt työstämään, kunhan kerkiän. Ja toivottavasti joku muukin haluaisi tehdä tällaisen tyynyn. Mä oon miettinyt, että mikä tän nimeksi tulisi, koska mun mummon nimi oli Tyyne, mutta sitten tiedätte, että Tyyne-paitahan on tosi suosittu, niin sit tavallaan mä en haluaisi nimetä sitä Tyyneksi, koska sit se on vaan Tyyne, niin kuin sama nimi, ettei mene sekaisin. Mut sit mä mietin, että pitäisikö tän nimi olla Tyyne Maria, koska mun mummon toinen nimi oli Maria ja mun toinen nimi on Maria, mikä on niin kuin on periytynyt häneltä. Niin ehkä tästä tulee Tyyne Maria Tyyny. Se voisi olla ihan söpö nimi. Mut joo, saa kommentoida ja kertoa mitä pidätte tästä minun luomuksestani. Olen iloinen tästä. Ja tehdään tosiaan sille ihan saumattomasti, eli ei tarvitse mitään tavallaan ommella tuossa tyynyssä muuta kuin silmukoida sitten. Ihan niin kuin sukankärkikin silmukoitas, niin samalla tavalla silmukoidaan tuossa sitten se viimeinen reuna yhteen lopuksi. Okei. No sitten mä näytän teille sellaisen yllätysaloituksen. Mä esittelin sitä Jalovillan juhannuspukettia tuossa aikaisemmin. Ja mulla oli kauhea hinku saada siitä heti jotain puikoille. Niin muistaako joku, joka on katsonut jo viime kesänä minun videoita, että mä haaveilin semmosesta Teti Lutsakin. Onko se Lutsak? Varmasti jotenkin eri tavalla laustaan. Mutta hän on siis tämmönen ukrainalainen neulesuunnittelija. Ja hänellä on aivan siis todella upeita kaikkia malleja. Ja mä rakastan hänen sellaista tyyliä. Ihania värejä ja kuvioita ja pintoja ja kaikkea. Niin hänellä on sellainen malli kuin, mitenkä se sanotaan? Joku influence? En tiedä, kirjoitan tähän. Mutta se siis tarkoittaa, mä googlasin mitä se tarkoittaa, niin se on siis tavallaan joku termi, mitä käytetään kukista, joissa se kukka on tavallaan semmoinen, että se lähtee moneen haaraan. Tai jotenkin tälleen. Voin laittaa sen selityksenkin tähän. Mutta joo, mä haaveilin siitä paidasta siis jo viime kesänä. Ja silloin mä esittelin, että mulla on tämmöstä Jalovillan vuonaa sävyssä 6, 5 vyyhtiä. Ja mä oon ostanut tän jo siis monta vuotta sitten tuolta Jalovillan verstaalta. Ja
Mut sit mä en jotenkin ole missään kohtaa löytänyt semmoista oikeasti tosi hyvää kuvioväriä tähän paitaan. Et mä viime vuonna festareiltakin ostin 3 eri sellaista väriä, mitkä vois mahdollisesti sopia siihen paitaan, mut sit mikään niistä ei tuntunut ihan oikealta. Ja sit se on vaan jäänyt. Ja sit aina ajoittain se on tullut mun mieleen, että mä haluan sen paidan vielä joskus. Mutta nyt on sen aika. Ja mähän tajusin, että tää menee meidän kesäkukkakaliin myös hyvin, joten sehän oli ihan hyvä syy myös aloittaa tää paita. Ja minä näytän nyt teille tätä kuviota, koska tää on ihan sairaan kaunis mun mielestä. Toivon todella, että se näkyy siinä niin, miten se oikeesti on. Eli siis tästä tulee niin upea pusero. Ja mä valitsin tähän nyt sitten kuvioväriksi tosta juhannuspuketista tän, olikohan tää sinivuokko? Mä en ole nyt ihan varma. Mä luulen, että tää on sinivuokko. Mutta siis tää on tämmönen vähän lilaan menevä sininen. Jopa ehkä vähän semmoinen niin kuin laventelin sininen, ei niin kuin laventelin violetti, vaan sininen. Ja sitten tässä on tällaisia vihreitä tavallaan speklejä, tommosia häivähdyksiä, tommoista vaaleampaa vihreätä. Niin tää sopii mun mielestä niin hyvin tähän. Kumpa se nyt näkyy siellä hyvin. Tää on ihan super ihanan näköinen. Ja tää on tosi hauska tää kuvio, koska tässä tehdään ihan normaalia tällaista stranded colorwork, eli niin kuin kirjoneuletta, mutta sitten tässä osa näistä kerroksista tehdään, mä luulen, että tää on vähän niin kuin roosimista, eikö tää ole roosimista, jos se tuodaan se lanka tavallaan tähän työn eteen ja sitten laitetaan taas taakse. Eli niitä ei tavallaan neulota sillä kuviovärillä näitä kaikkia kerroksia, vaan se lanka vaan tuodaan tähän eteen niin kuin lankalenkiksi. Niin tätä oli siis ihan todella koukuttava neuloa ja mä neuloin tämän parissa päivässä tämän kuvion. Ja nyt tätä kaaroketta jatketaan sitten vielä niin kuin ilman kuviota. Ja sitten sinne hihoihin ja helmaan tulee myös ei tule samanlaista kuvioa, mutta saman tyylistä. Niin olen tosi innoissani tästä väriyhdistelmästä ja tästä mallista. Ja jotenkin ehkä välillä vaan täytyy antaa niinku aikaa näille prosesseille. Ja ei pidä aloittaa just niin tai jos ei löydä just semmosia värejä, mitkä niin todella puhuttelee, niin ehkä ei sit kannata aloittaakaan. Että nyt tää tuntuu niin tosi oikealle se, että mä oon odottanut ja nyt tosta juhannuspuketista tuli tämmönen ihana sinivuokko. Mutta aion tosiaan tällä osallistua meidän kesäkukkakaliin. Ja joku pikku ötökkä. Joo. Eli tämmöisiä ihania kukkaisia neuleita. Mä laitan sen tähän, jos se yhtään näkyisi tässä. Kaunis kuvio. No sit mulla on vielä yksi keskeneräinen työ, minkä mä aloitin itse asiassa tänään. Siis nythän alkoi Silmukkavirran Anna-Kaarin aloitti sellaisen, niin kuin, mikäköhän sen nimi oli? Olikohan se 7 neuletta? 7 neuletta tyynyn alle kal tai joku tämmönen. Mutta siis ideana sama kuin tuossa 7 päivää 7 aloitusta haasteessa, mikä oli Kutimukset-kanavan haaste jo varmaan vuosi sitten. Niin sama idea, mutta nyt tavallaan niin kuin juhannusviikolle, mikä oli mun mielestä tosi hauska idea. Mut sit
tai mulla tuli semmonen, että mä haluaisin osallistua, mutta mä tiedän, että mä en tuu kerkiimään aloittaa joka päivä jotain. niin mä en nyt tällä kertaa osallistu siihen mitenkään virallisesti, mutta aloitin kuitenkin siis tämän niin kuin sunnuntaina, eli tavallaan päivää ennen kuin se kali alkoi. Ja sitten tänään mä aloitin yhdet sukat. Mut joo, tähän varmaan jää nämä mun juhannusviikon aloitukset, mutta se oli tosi hauska idea. Oisin voinut osallistua, jos olisi vähän enemmän aikaa tällä viikolla. Mut kuitenkin, mä aloitin nyt tällaiset miesten sukat minun isälle. Mä itse asiassa viime isänpäivänä niin kuin sanoin, että hän voi nyt toivoa jonkun neuleen, että mä sitten seuraavaksi isänpäiväksi neulon sen. Ja nyt mä niin kuin muistin sen tässä keväällä ja on silleen ajatellut, että täytyypä jossain kohtaa nyt aloittaa ne sukat, mitä hän toivoi, koska muuten tulee kiire sitten yhtäkkiä. Ja hän toivoi sellaisia paksuja saapassukkia, missä olisi pitkä varsi, että tulisi silleen ihan kokonaan niin kuin pohkeen tavallaan yli. Mutta niin kuin polven alapuolelle olevat pitkät sukat ja paksut sellaiset. Ja mä aloitin nyt tänään tämmöiset sukat ihan omasta päästä. Eli mä aloitin turkkilaisella aloituksella tuolta kärjestä. Siinä on 8 silmukkaa alussa. Tai 8+8 eli 16. Ja sitten mä levensin tässä kärjessä niin kauan, että oli 44 silmukkaa yhteensä. Ja se kuulostaa tosi pienelle silmukkamäärälle, mutta otinkohan mä nyt sitä vyötettä mukaan? No en tietenkään ottanut. Okei, en ottanut sitä vyötettä, mun piti ottaa. Mutta siis tää on Urpolan tilan Salme. Mä luulen, että se oli Salme sukkalankaa, jossa on siis 180 metriä. Onko? En mä tiedä, mutta siis tää on tosi paksua sukkalankaa. Vähän niin kuin jotain Novitan isovelisukkalankaa, mä luulen. Niin mä laitan tähän vaikka ne tiedot, paljonko siinä nyt oli niitä metrejä, mutta reilusti alle 200 metriä kuitenkin 100 grammassa, eli hyvin paksua. Ja mulla on tässä 4 puikot ja tosiaan 44 silmukkaa. Ja sitten mä teen tähän päälle tällaista 2 nurin joustinta. Pohja on ihan sileä. Ja sitten mä nyt teen tän kantapäähän asti. Luultavasti teen tiimalassikantapään. Ja sitten jatkan sitä vartta niin pitkään kuin lankaa riittää. Eli mulla on 2 kerää tätä sukkalankaa. Niin mä teen yhden sukan yhdestä kerästä ja toisen sukan toisesta kerästä. Ja sit vaan katon, että niistä tulee saman mittaiset. Mutta langan pitäisi kyllä riittää ihan aika pitkiin sukkiin kuitenkin. Ja siis tää tuli niin kuin ehkä päälle tunnissa tämän verran tätä sukkaa, että tämmöistä paksusta langasta tulee kyllä niin nopeasti nämä sukat. Katsotaan, saanko isänpäiväksi valmiiksi vai tuleeko nämä sitten vasta jouluksi pakettiin. Mutta isälle tosiaan tämmöiset harmaat saapassukat. Oikeastaan mä voisin ihan hetken tässä neuloakin tätä. Ihan hetken voisin tässä tätä sukkaa oikeastaan neuloskellakin. Kohta tässä täytyy mitata jostain vanhasta sukasta, että minkä pituinen sen kärjen pitää olla. Tai niinku ton ennen kantapäätä. Joo, oisin tehnyt 2 sukkaa samaan aikaan, mutta mulla oli vaan tämmönen 80 sentin kaapeli, niin jotenkin ei tähän oikein mahu 2 sukkaa kerralla tekemään. Mut joo, nyt tuolla on taas tosi harmaata tuolla ulkona, kun satelee, mutta
Mutta. Mitäs mä kertoisin teille kuulumisia? Jonkun verran tullut tehtyä kaikenlaisia puutarhahommia. Tuntuu, että puolet tai yli puolet siitä kaikesta hommasta on kyllä ollut vaan kastelua. Että täytyy vettä noihin tonne lavapuutarhaan kyllä paljon niinku kantaa ja kasvihuoneellekin ja näin. Niin siinä on ollut aika paljon sellaista hommaa. Mua vähän huolettaa mun tomaatit, koska ne on aika sellaisia pieniä. Ja mä oon kyllä niitä lannoittanut ja kaikkea, mut sit tiedättekö, kun on katsonut kuvia Instasta muiden tomaateista ja ne näyttää niinku, että ne on jo sellaisia metrin korkuisia ja mun on sellaisia pieniä nysveröitä, niin mua vähän huolestuttaa. Mutta ei ole siis kyllä ollut niinku, että jos mä mietin vaikka viime vuotta, niin siis toukokuussakin oli jo niinku ihan tosi lämmin. Ja mä vaikka muistan, että toukokuussa mä oon jo niinku uinut tuolla meillä rannassa silleen ihan päivittäin. Ja nyt oikeastaan vasta kesäkuussa niinku puolessa välissä on ollut niin lämmintä vettä, että mä käyn niinku uimassa. Että tuntuu, että on kyllä ollut vähän silleen kylmempi tää kevät ja alkukesä kuin viime vuonna. Niin voihan sekin niihin vaikuttaa. Et toivotaan, että ne nyt sit saa tarpeeksi vielä lämpöä ja aurinkoa tässä ennen kuin satokausi loppuu, että tulisi niitä tomaattejakin. Mut joo. On ne siis, noi mitkä mulla on kasvihuoneessa, niin ne niinku vähän on jo saanut kokoa ja näyttää niinku elinvoimaisemmilta kuin sitten mitä mulla on tuolla terassillakin on niinku ruukussa tomaatteja, niin ne ei ole kyllä kauheasti kasvanut, että se jotenkin vähän harmittaa, mutta katsotaan. Salaattia on tullut hyvin. Sitä on tullut syötyäkin jo aika paljon ja se on hyvin viihtynyt tuolla takapihan lavoissa ja sitten joo. Kaikenlaista muutakin on tulossa, punajuurea ja porkkanaa ja mansikoita ja papuja ja maistia ja kaikkea semmoista. Et sit se jää nähtäväksi, että mitkä niistä nyt oikeesti sitten tuottaa satoa. Varhaisperunatkin mä laitoin sellaiseen muoviastiaan tulemaan meille juhannusperunat. Muuten perunat on tuolla meidän perunapellossa ja ne sitten keräillään myöhemmin loppukesästä tai alkusyksystä, mutta juhannusperunat pitäisi olla nyt. Ne on tuolla kasvihuoneessa kanssa, niin katsotaan toimiiko tuollainen ämpärissä kasvatus. Mutta hei, kiitos kun olit mukana ja nähdään sitten taas seuraavassa jaksossa. Ihanaa juhannusta ja loppukesäkuuta sinulle. Heippa!